Mä voin hankin snipun kaipaan. Kaksi kuolemaa vaan. Mikäs peli mulla meillä oli? Onks tää Yhensonen? Joo, Yhensonen peli. Lintuja. Kasku ei... Karhuja. Vittu kun hän vetää tää räjähdysmurja pommi. Vittu ei voinu ampua kun oma oli välissä. Mä yritin vaihtaa suuntaan. Mennään seuraavalle. Ai niin joo, tässä olisi kyllä itsemurja pommitus ollut kyllä TV. Eiköhän ne tänne kuva alla huo akbar, kun sitä käyttää. Igor the Lady Man. Tosta tulee tos oli yksi tos varpeen putos. Tulee varmaankaan yksi yrittää käyttää selkä. No vittus. Mä katsoin sen meidän selän, niin vittu mua tuli selkään sit. Vittu. Ja ne sai alueen. Mä sain kolme sieltä, ei saa vielä. Mä oon mä kuolin. Tää oli neljä, mä sain kolme. Siellä on taas hävitystä. Siellä on lisää. Missä meidän tyypit on? Niin, en mä tiedä. Mä tyhjensin saitin. Mä lasin justiin uudelleen, niin mä olin tuolla takana, mutta ammuttiin sitä vittu. Nyt on ihan lovi. No, kyllä minä vaihan nyt vahmoa vittu. Taas kopis on sitä äijä. Se tappaa. Mä olin biisillä, mä en voinut lataa, kun mä tiesin, että se puskee, jos mä lataan. No, ei vittu, tuli hakemaan kyllä oikeesti äärästävästi tolla snipaa. Ah, sit se tulee sieltä, kun sekunnin katot muu. Midis 2. Kolme midi. Yksi jäi. Yksi saitin. Tää on kyllä torrissa, tää onkin hyvä paikka tämmösille. Varhalle sedään. Ospa sniperi, niin taas levuuta. Vasta täältä hyvin. Ja pitäisikö tähän saitelle mennä? Varmaan. Tässä vaan vähän ystäviä, niin. Mene seuraavalle. Joo, menkää vaan seuraavalle. Ei vittu, täällä tuli joku pommitteen. Me päästään näköjään vähän lisävauhdilla seuraavalle. G2 on näköjään tasoittanut ton pelin 3-3. Yks HP. Putskee vielä. Sen vois ehkä... Kolmea täällä mihin mä kuolin tulos. Ui vittu, naatti tuo ajan alkaa. Mikä vittu, jaa. Miks mulle ei tullu mitään varoitusta siitä? Vaikka se joku stikigranaatti, mikä jää sun kiinni. Noh, mä paloin johonkin. No. Vittu räjähdys paska. GG. Toi on ihan perse. Sitä se aika lailla. Jäi se liekin. Liekin heitin vittu. Vittu näitä sniperit, miten nää pystyy nää nopeesti aloittamaan? Seuraavalla saitilla on jo. Näin. Näin. Tulee lisää. Vittu hiilasin sua ja kuoli johonkin vittu kuulaan. Joo mäkin. Mä oon kuollut varmaan 7 tai 8 kertaa granaattiin noista. Kuolet mun tää poistuu kuolemista siis. Ylhäällä osuttu jäi. Ja taas räjähä tommoseen tulipaskaan kuoli. Joku tuli selkeen. No ei mitään, ne saa maistaa ne omaa tarketta. Jaa. Siitä kuoli 2 tulipaskaa. Näkö seuraavalle vai? Joo. Tässä mä olen. Tässä on tässä keskellä, mä hyppään. Oi vittu, sä tulee sieltä ylhää! Yks HP siin jollain jonkun... Miten se kuoli? Ai vittu, kun kerkee sitä juuta, että vihuu, niin se tulee jollain droneella sit siihen. Juu. Ikävä tilanne.
Joo, ei se ampunut sit. Otetaan se ACR hetkeks käyttöön. Ne on se vittu vaan ottaa. ARC on ihan ARC:stä. Pitäisikö meidän päästä saitillekin? Mä täytyy lyhää typpää niskaan, kun otetaan pantaa yhden täytyy lyhää vaan en. Yksi jäi saitilta. Vittu se puski tohon, se puskee. Anne. Mä oon seuraavalla. Liekin heitin tyyppi saitilla. Seuraavalta jäi yksi. Oot huttu. 58 HP:si yksi. Kuolet rade, mutta jos mä kuolen 1 HP, 21 HP. Mitä kontesti? Ihan ykkönen yksi, mä ajan kronaa. No. On the move. Eli jaksa, täällä on vittu 4 tyyppiä. Vittu en kerran laittaa seinä. No mistä vitusta tämä tuli tänne? Yksi saitin lovi. Aa vittu, siellä kääntyy vaan peruun. Liekin heitin tyyppi tuli saitille. Ja niillä on taas alue. Okay. Ja se painaa vieläkin sen liekin heitin. Siis mä en ymmärrä. Jäi saitilta. Mihin vittuun mä kuolen? Miten nää saan pidettyä näin? Tätä Marksmania on noin hyvä ase, mutta tuntuu, että kuolee vittu sille koko ajan. Jäi. Saitti vaihto. Niillä on jo uusikin alue. Jäi. Tossa auton takana, se auton takana maako! Näin. Joo, en ihan ehtinyt huomioon. Juoksi just sitä ohi te ja painoi E-tä, niin... Siis toi Marksmani, mä en ymmärrä. Onks nää niinku firepoverista vaan niin paljon korkeampi kuin muissa? Näin. Sinne tulee sit kolmeset sivusta. Sielt. Näin. Lovi kaks. Soitin. Yks jäi. En saa vittu käyttöä. Seuraavalta sanel vaan. Spihuttaa. Kaasu sinne. Näin. Ei, tos on yksi. Puol, yksi HP, yksi HP. Ei. Vittu kun mä lataan, mä en saa sitä osaa sen. Tui lisää. Aina kun lataan, niin joku puskee sen. Aha. Sä otte sitten kolme sillä itsemurhan. Mä päästä alueelle. Kolme äijää ampuu. Jäi. Lintuja on lovi. Jäi. Tu siitä ottakaa sitten kolme tyyppiä. Nextillä jo kaksi vihua, yksi jäi. Kolme itse asiassa. Miten vittu voi saada sen näin nopee? Okei, tuo on kyllä nyt paska tähän. Kaksi jäi. Yks lovi. Puski sinne. Sinne alueelle. Niin saiti,
Saitilla on yksi vielä siinä piilossa. Tämähän seinän takana. On yksi ihalla viin vasemmalla. Tänny ottaa, kun ei ois paljostakin. Mä oon yksin täällä saitilla, mitä vittu? Mä oon tulos. GG, ne kattoo tänne. Mä fight, mä sain kaksi. Okei, okay, snipaa tulla. Tai tulee. Alue. Jep, ei pääs. Vituuliekin. Mä seuraava. Seuraava, se ratkotaankin sitten jo, et kuka on vähän... Joo, mennään seuraava. Kiekki. Mitä se on? Tässä. Tulee. Ne spawnas tähän yks. Lähelle, sit tulee heti vasemmasta, sieltä kaupasta, sieltä sivusta. Tätä. Mä en saa selittää. Kaks vittu sain. Yks vielä siellä saitin. Dyvissä. Vittu mä pääsin kolmeen selkeä. Mä ultaan, niin me voitetaan. Tappakaa nyt joku sen, mitä helvettiä. Se ei vieläkään kuollu, hei. Ai. Saa ihan vapaasti vittu juosta sisään yks äijä. Kaks. Menkää nyt vittu. Ei olla voitettu vielä. Tänkin voi häviä. Ei tän voi vittu hävitä aika helposti. Mä sain kaksi. Mitä pitääkö yks piste? No niin. Ei voi itselleen antaa peukkua. Miksei? Tää on ihan tyhmä. No. Load aiku profiile.